No niin, tervetuloa mukaan Massika 61 pelivideoiden pariin. Ja seuraavana vuorossa on Euroleague Simulatori kakkospelistä video numero 2516 video numerolla 78B27. Ja tänään on siis toinen päivä tammikuuta 2020. Ja äsken kuvasin Euroleaguen edellisen osan, jonka olette jo nähnyt. Tämän julkaisen lauantaina 11. päivä tammikuuta, eli 9 päivän päästä tämän videon. Ja tästä Euroleague Simulatorista jatkan kuitenkin nyt siitä, mistä äsken kuvasin kuvatun jälkeen heti, koska sitten ei tämä päivity ja siirry Münchenin tallille, vaan... Oinko tuo toisempaa ääni tässä? Mutta äänet ei kuulu tuossa puhetta läpi, niin sen takia pieni tauko. Ja siinä kohden 12.61% nyt kuljettu teitä, kun meillä on Romania, Bulgaria ja Turkin Euroopan puolet osat mukana. Joten jatketaan siihen, mikä jäätiin. Laitettiin tuo edellinen matka alkuun edellisessä osassa ja nukkumaan pitäisi päästä seuraavaksi tuossa. Ja jatketaan matkaa sitten. Meillähän on tänään siis matkana tuolta Timisoarasta Tartu Mureşi ajetaan tuonne Romanian pohjoisosiin. Se on ihan sama, vaikka tietysti Istanbuliin olisi kiva mennä, mutta mennään nyt tuonne. Kuitenkin meillä on Münchenissä tämä talli tällä hetkellä, että kun mä olen ostanut toisen tallin, mulla on Helsingissä se yksi talli ja sitten mulla on täällä nyt Münchenissä toinen talli, helpottaa tosi paljon matkustamista jokaiseen täällä Etelä-Euroopan suunnalla. Münchenin talli tosin pitkä matka tänne Romania silti on, mutta kun ei tarvi joka kerta ajaa Helsingistä, jos tulee pelipäivitys, ja se on todella raskasta ajaa, semmoista turhaa ajoa, monta kertaa vaikea päästä tänne sitten, koska kun se päivityksen yhteydessä saattaa viedä sen päivitämme ja siirrämme sinut sitten kotitalliisi joku kauaksi Helsinkiin, niin sitä on pitkä matka sitten, niin sitä jaksa sitten videolla, etenkään ei se tuommoisessa ilman, jos ei kuvaisi videota, niin ehkä väliä olisi, mutta tässä sillä on väliä. Ja joskus tulevaisuudessa hankitaan tältä alueelta uusi talli, se Sofia voisi olla aika hyvä paikka, tässä on näitä kredittä tai silleen ajatella, tai missä nyt sitten Makedoniassa tulee joskus tulevaisuudessa lyhentämään tätä matkaa tänne sitten huomattavasti. Ja sitten taas Espanja, kun tulee, tässä on Espanjan, Iberian, siis Bulgaare, siis Portugali ja Espanja on tulossa, Iberia, seuraava osa on ilmoitettu jo, että semmoinen tulossa, niin sitten tuonne alueelle sitten olisi hyvä saada oma talli Münchenistä. Se olisi aika Espanja, aika Andorra siis. Andorra saisi talli, mutta en tiedä, tuleeko Andorra mukaan. Onkohan tuossa kohdin muuten Monaco? Eikö se ole Nitsan vieressä Monaco? Jos on maan raja, niin se voi olla sillä puolella. Se täytyy olla tässä olla. Ei taida päästä Vatikaaniinkaan eikä näihin pikkuvaltioihin. Tänne on muuten tullut Korsikka uutena alueena. Täällä Sardiniahan täällä aikaisemmin oli Korsikan alueen tullut tuohon Ranskaan lisätty jossain päivityksessä, joka ei ole siis mikään ostopäivitys, vaan Ranskan alueeseen on lisätty Korsikan saari tuonne. Aikaisemmin sitä ei siinä ollut. Ja huomasin vaan tässä yksi päivä, kun katselin karttaa, että hei, tuossahan Korsikkakin lisätty. En olisi tiennyt, en ole koskaan käynyt Korsikas. En ole A-ssa enkä B-ssä. Mutta nyt lähdetään ajaa tuota reittiä tuonne Pohjois-Romania suuntaan. Valmis matka 8 000, aika halpa pieni kuljetus tänne. Ja haaveissa on ostaa tässä toinen kuljettaja. Voitaisiin hankkia sinne auto tuonne Müncheniin toiselle kuljettajalle, kun siellä mulla ei vielä palkkatyöntekijää, niin se voisi tehdä hommia. Mulla on tässä nämä makkaroita kuljetuksessa, että tyyppiä nukuttaa, ja mun pitäisi varmaan tuosta kartasta katsoa vähän, että missä on lähin Timisoarassa, missä täällä on lähin miten sitten saa nukkuva paikka, tuolla olisi nukkuva paikka, menisikö sinne vai tuolla olisi yksi ja tuolla yksi,
tonne päähän mun pitäisi mennä, mutta mä menisin, niin jos jo matka menee tosta tonne ohi, niin kyllähän mut tohon kannattaa mennä nukkumaan tohon kohtaan, koska joudun siitä ohi ajaa kuitenkin, niin menee sitä reittiä pitkin ja siitä pääsee sitten nukkumaan, tonne kannattaa lähteä hortoilemaan. Kyllä, mennään siitä, nukutaan tossa yöt ja yömme ja sit jatketaan matkaa. Meillä on tässä tää matka jatkuu tonne. Tuolla Tarkun Muresissa on meidän kohde tänään. Ei oo kauhean pitkä matka. Ensimmäinen etappi. Ajetaan vielä toinen etappi tähän videolle. Ja aika on siis 01.41 asti, tunti 5 minuuttia ajella tässä vielä. Ja lähdetään sitten, mistä sitä pääsee pois tuolla. Niin olis tässä päällä noin valot päälle ja matkaan kohden seuraavaa kohdetta viedään makkaroita tässä. Täällä olisi paljon syömistä makkaraa nyt. Nää kun syötän rekallisen, niin kyllä maha pahalle lihoo. Kyllä maha on pullee sitten kun nämä makkarat on kupsinno. Voi että tässä vähän nukahdellaan tässä matkan varrella ennen kuin päästään tonne kohteeseen, mutta katsotaan nyt miten tämä, ei tämä pitkä matka varmaan ole. Noin. Noin parkista noin autot tuolla. Joo, äsken kuvasin tuon edellisosan, niin kuvaan heti tässä perää toisen osan. Niin, täältä vielä muutama mutka, niin päästään unten maille tässä. Sitten onkin yö varmaan taas. Yö varmaan taas sitten, niin. Olisiko se siinä jo ei? Ei päästykään tästä menee vielä. Ei sulkaa tämä liittymä vielä. Bukeri alkaa vähän hämärtymään. Vähän pilviä kyllä. Joo, siinä on, siellä on poliisiautoja niin paljon, että politia, että olkaa ei ole poliisiauto, se on kuin henkilöauto. Lähdetään tänne päin. Kohta pääsee nukkumaan kuski. 7 tonnia täällä. Olisi se korjaamassa, voin vaihtaa autoa. Se kuvasin sen Suomi-lipun meinasin vaihtaa. Se on semmoinen Suomi valmis. Suomi tässä aihe ostettuna tähän peliin. Niin voisin laittaa semmoisen Suomi-auton tehdä tästä. Mä nyt pääsen korjaamaan pihasta vaihtamaan sitä. Niin. Pakko odottaa kun nää autot tänne. Eli sulle mä voin koukkaa tuolta kauempaa. Niin edes minä kannata. Siellä se näkyykin jo huoltoman piha. Ja samalla voisi ostaa polttoainettakin autoa. Lisää kun kerran sinne huoltamolle me joudutaan menemään. Jossain tuolla edempänä huoltama. Se olisi taas tullut kylkeä, jos en olisi jarruttanut. Pukurestiin mennään, pukurestiin. Tuolla seuraavassa mutkassa on se huoltama. Huoltamo. Täällä päin. Tässä on vielä noin kaukana. Liikenemme ympäri, missä se on, onko se toi tuolla? Mistä sinne pääsee? Pääseekö tää kautta? Tuskin pääsee. Sieltä pääsikään, se menee. Pääseekö tuolta vai pääseekö sieltä pois? Vaan siellä on vaan poismeno. Täytyy mennä tuo kautta enemmän. Tuonne täällä on, että autot tulee sieltä pois. Minä tästä sitten tänne. Minä tuolla huoltoasemalla kyllä on tuolla. Täytyy käydä siellä nukkumassa ensiksi varmaan siellä nukkumaan. Yöunille, siellä yöajelulle. Tai sitten pannaan 2 kertaa, mutta sitten on myöhästytään. Ehkä me ajetaan yöllä. Tässä on joku parkkialue. Tää tää ensiksi tästä. Joo, kai se on mentävä nukkumaan, kun toi on punaisella. Mitteisköhän se yöllä ajaa? No, mä nukun ja toisen kerran saan tänne päivän.
Nyt on parempi. Asiakkaat odottaa. Pidä huoli saavutajoissa. Ei tässä mitään niin kiire ottavia ajoista. Sakkoja vähän saaraa sitten. Ei tarvitse pimeässä ajaa. Pannaan tähän polttoainetta. No ei sen paremmin. Tommonen merkki. No niin, vähän tuli. Ja tästäkin pääsee menemään tuonne suoraan, jotta lähteekään tuonne, mihin meinasin. Noin. Sama asema, että tänne pääsee, koska tääkin menettää. Mä menisin lähteä toista kautta kiertämään, mutta ei se tarvitse mennäkään. No niin, tänne päin lähdetään sitten täältä. Ai ai. No niin, tästä makkarakuorma lähtee. Ai iso. Oli se täällä. Menisin kääntyä, että tonne pääsin. Joo, täällä on pusikoita. Metsästyspeliin sopiva. Tästä käytetään tuonne. Lähdetään tuonne moottoritielle Bukarestia kohden. Vallokaardi panna vähän auton ääntä kisää, kun se on tietysti säädöistäkin laittaa auton ääntä, mutta mä en viittinyt kauhean kovaa sit ääntä pitää. Mä tosta kaiuttimesta laitan sitten vähän tänne itseltäni lisää. Mä tiedän, kuuluuko se teille, mutta kuulina sitten siinä. Näin kovat äänet sitten tässä. Tässä enää puhe kuulu siellä taustalla ollenkaan, jos panee tämän auton äänet. No, 100%. Jaha, siinä on pitkä tie. Nyt on nukuttu ja polttoainetta ja autokin jo suht kohti kunnossa. Ja mikä se on ajallas tässä? 308 kilometriä eka etappi. Meillä on täällä Bukarest Romaniassa tällä kertaa. Romaniassa katsellaan aika tasaisen näköinen paikka. Ei ole paljon. Romaniassa ajellaan täällä. Siellä on jotain pusikoita. Aika pusikkoisia seutuja. Täällä on joku aita siellä. Pusikkoita on. Tuntemattomia uusia maailmoja näkyy, tulee vastaan nyt. Koskaan oltu täällä ennen kuin tää uusi DLC, niin täällä ei koskaan oltu ennen. Täällä sitä hurtellaan. Aika luonnontilaisia, tuolla varmaan kaikenlaisia luontoeläimiä, lintuja ja se aurinkokukkapeltoja. Siinähän aurinkokukkaa kylvänyt joku itsestään, niin siihen varmasti kasvanut. Meille koko tie on käytössä. Oi oi, mikä täällä on? Mikä täällä on? Ai. En halun ajaa tuohon peräajoon tuohon autoon, niin pakko vetää tolleen. Tiukka. Mikäs tähän on tie? Tää on joku työmaa. Se on tie muuten, sieltä tie loppuu tonne. Sieltä ei pääse eteenpäin, se on laitettu tukkoon noilla ajoneuvoilla. Kaikki kaistat on tukossa ja tässä on joku. Siinä on, rakennetaan moottoritietä sinne päin pevissä. Siellä on joku päivitys tulos. Varmaan jonain päivänä siitä pääsee sitä moottoritieltä johonkin. Se tulee päivittyä sitten joskus tää peli varmaan. Sinne tulee täydennyksiä sitten. Vähän niin kuin se Korsikan saarikin oli ilmestynyt. Sitten siellä pääsee läpi. Päivitys siihen. Vaikee painaa. Tästäkö mä menen? Niin. Ja nuollaan mekin. No ei mun mitään. Sinne ei päästy. Siinäkin olisi valtasa. Kyllä.
Ja sitten olisi kiva nähdä Bulgariakin tässä osassa vielä. Tää nyt olisi saada seuraava keikka Bulgarialta. Saatu sieltä, siellä olisi siellä paikassa ollut myöskin Turkkiin olisi päässyt ajamaan. Se olisi ollut vaihtoehtona, mutta se voi ottaa Turkinkin suunnan ja valmiiksi, mutta ei nyt tullut otettua. Ajetaan nyt tänne Pohjois-Romaniaan käymään katsomaan, mitä täällä on. Tää on aika pieni tie näemme. Vautoja tuu vastaan, kun keskiä tietä ajataan. Aika, ei oo keskiviivaa, on vähän niinku Suomen tiet, kun on pakkanen halkassut tiet. Tämä on jotain vuoristoseutua, kun on proutovauriot, sitten on korjattu tuon tietä. Tuossa on korjauksia tehty tiehejä. Maatila siinä, mikä tuo joku mökki siinä. Tässäkin otetaan paikallista tiettyä korjaamista. No. Ei ole tämä liittymä vielä. Ihme paikan nimiä. Uusi DLC, niin täällä on korjauksia tässä tulossa DLC, uusia teitä tähän. Jos saaneet valmiiksi, tehneet vaan päätiet tänne, että sä vähän sinne päiten. Niin saaneet julkaistua tän, sitten tekevät lisäyksiä sinne, uusia tiepätkiä sinne sitten aina päivityksissä. Mistä avataan uusi moottorit ja sinne ja tänne. Tai sitten jos oikeassa elämässä on valmistumassa kans, niin sitten tulossa semmoinen tienpätkä. Jos vaikka paikallistieto olisi kiva, pääsen sieltä kotipihaa. Yksi suomalainen oli käynyt omalla kaupungissaan katsomassa millaista siellä on, niin ei olisi ollut ottaa sen näköinen kaupunki ollut se suomalaiskaupunki kuin hänen koti. Hänen mielestään sen kaupunki. Ei saatana. Oi joku törmäsin silti. Kolari tuli, mutta meni niin. Mitäs sä teet? Sä teet auto vai? Mahtuu kääntää. No ei vittu saatana. No ei auta muu. Täytyy tehdä tämmönen ratkaisu, kun ei tässä muuta vaihtoehtoja. Tässä on mitään muuta vaihtoehtoja, että pääsee muuten pois. Tänne pääse. Oletetaan, että sitten sen saa tästä kiinni. Noi. Nerokasta. No itse keksin nyt tommosen jutun, että saa kääntämään ton mistä otan tämän kulman toiseen asentoon, niin sitten saa sen kiinni siihen autoon. Näin voidaan jatkaa matkaa ilman suurempaa ongelmia. Tuli siitä vähän vaurioa. Linja-autoa kerrottiin työntämään pois edes, mutta ei sikään auttanut niin painava. On vähän vaikea, mene nyt. Tyhjä, oho. Tyhjä autojenkuljetusauto, en ole tommostakaan ennen nähnyt, että autojenkuljetusauto olisi ilman autoja. Semmonenkin näyttää olevan mahdollista nykyään. Mutta on lisätty henkilöautoja kuasia, erilaisia uusia autoja tänne peliin. Erilaisia autoja, jotka menee alta tuossa, niin sitten mennään sieltä alta. Noin. Sinne kerätään noita vihreitä tommosia palloja. Tässä on kolmioita tässä. Siinä on laitettu.
Veteäkään tullut sinne. Jaha, semmoista se on. Joku tiettyä siellä. On tämmösiä maisemat. Sininen taivas. Siellä on joku joki. Ai ai, Kalasa joki. Siellä on varmaan isoja lonkaleita. Pääsis tonne, mutta Rovinari pääsis siitä, mutta niin tuolla menossa Rovinari nää Tarkus Muresi. Oho, Romania ajelmassa. Tänään on osa siis posti ja lainaeriä yhteensä 10 700 edes maksetaan talvaa. Annan pitää sen miinuksella, kun sitten se saadaan 10 000 lyhennykset velkoihin, kun se on miinuksella. Joo. Työntekijä saa maksaa ajaa, kun olisi toinen tyttö siellä töissä, nainen puuhaa sitelmasta. Ei ole vaan yhden varassa, se voi välillä lepäilemässä olla, niin sen takia sitä ei sitten vapaa-aikana sitten tuloja. Kahdella saisi tuloja vähän enemmän. Näin se on. 143 kilometriä. Tämä nyt paljon reunaa parkkii turisteille. Hätäkäteen nyt on puskaa menemään. Ne on säiliauto tuossa vastaan. Kaikenlaisia pottiautoja ne on. Kaivureita hommis. Jumalauta, melkein törmäsin. Oh, se oli tiukka kääntö. Tääkin ajattaa mitä itse. Siihen tuli rastit eteen. Se oli kyllä aika vauhtia, kun oli semmoinen. Sain ohjattaa sen kääntö. Se meni sitä, nuoli sitä rastia. Rasteja pitkin, mikä tiukka paikka. Mikä tiukka paikka. Kantin päällä vähän. Ihan tiukka paikka siinä. Tonneko se meni tonne moottoritielle? Päästykää sinne. Tarku mure, siis kohta ollaan 117 kilometriä kohteeseen vielä. Taas tulee tommonen liikenneympyrä. No se punavalkas, että siinä on vaan pusikkoa päällä. Oi oi, menee sen ajan kaiteeseen tossa kohdi. Oi oi, tämä vaatii. Ei sovi kännissä ajamiseen tää peli. Se on kaitees, eikä mikään muukaan peli. Selvinpäin ajettava peli, jos aikoneista pitää saada tämmöisistä peleistä. Naamalle tuli noin sähköjohdot. Jänniä tuossa johtoja tuli kaupungilla. Tää ruohaleikkuri myynnissä 699 leitä maksaa tuollainen ruohaleikkuri. Mitä se rahassa maksaa? Mitä se euroa olisi? 699 leillä saisi tuollaisen ruohaleikkurin. Silla, mikä siellä on joku Likainen joki, Salinen joki oli se. Tuo vähän isompi vesistö. Oi oi, nyt on isompi, oi oi, siinä on isompi vesistö. Se on jo puhtaamman näköinen. Siellä on isompi vesistö, ui ui. Joku tuo tämmönen mäkini. Mäkinen maasto. Talo edessä. Tonne ei siellä rautatie menee siellä alla. Juniakin voi mennä, jos onne käy. Bussi tulee vastaan. Se mikäs sinne kun me ollaan menossa. Taas pienempi liikenneympyrä. Paikallinen. Vähän köyhempi liikenneympyrä tässä.
Tässäkin kantin päältä, niin päästään vähän aurinkopelto. Mitä tää näkyy, tää Romanias oleva? Joo, 1.38 astia, 1.41 astia ajetaan. Tässä on kello nyt 00.55. Sitten saattiin tästä kaikki, että monta kuin minuuttia tässä vielä jatkuu. Tekee tietysti video muutenkin, jotta tietää, että on tie mures on ilmeisesti kohde. Vähän lyhennetty nimeä. Sinne avautuu uusi maisema. Ekaa kertaa ollaan täällä päin. Tosikin viime. Ai, hyvä kääntö, huomio, että tänne piti kääntyä. Tämä aina vähän sattuu. Vaatia. Tuota Amerikan rukista tulee tammikuussa ainoastaan yksi video, koska julkaisin jo toisen videon joulukuun puoleen tuohon Amerikan rukkivideoista, niin yksi video tulee ja Amerikan rukki on tulossa tässä kevätpuolella tänä vuonna, niin Idahon osavaltio. Ja tähän Eurookkiin siis Espanja, Portugalin valtioiden alueet. Ainakin Espanja, Portugalitkin, kun se Iberiasta puhuu, niin ilmeisesti se on myös Portugali, oletan ainakin. Tarkempaa tietoa ei ole ilmoitettu, vaan Iberiasta sanotaan. Iberia tulee tähän mukaan. Mennä sille. Pääseekö tästä ohi? Mä joudun vetää. Älkää tuu kauhu vastaan. Jaksa ton perässä ajaa, siinä äkkiä perää kajo. Sitten tekee yllätysjarrutuksen, niin siinä on perehkoja kolisee. Tiedän, ne ois koskaan nois potees, mitä ne keksii päähänsä saara, tai keksiikö ne mitään. Niin, tulee joku kävelijä, joku auto vaikka eteen itten, niin sitten se tulee ja sitten ei huomaa sitä, niin sitten kolisee itteen. Putkia menee siellä, makkaraa menee meillä. Ei tuu nälkä täällä ajellessa, kun niin se iso kasa voi käydä hakee tuolla autosta makkaraa itselleen vähän pakilin. Syödäkseen. Se mieli ajaa ohi, mutta... Kyllä tää on aika pitkä matkat. Tää on tähän väliin itsemme tälle. Hilataan se itsemme siihen väliin, sieltä tulee. Ajaisin tästä. Nyt on tarkun mure siis. 3 kilometriä. Hiisi. Ei vitsis oikein. Ne jännät liput. Tuossa on ne paikallisia lippuja. Joku firman lippuja. Kun on jo tommosia. Täältä levenee tää tie. Laitaas tuohon toisen ohituskaistalle. Voi päästä tuosta autossa jopa ohi vielä. Viimeisen minuutilla. Tai jos ei päästä, niin se käy niin haittaa. Mitä meni? Kääntyy vielä tonne. Tää tie päättyy tänne. Muuta. Ei, mä ajattelin, että tarkumpareisiin pääsin läpi. Siellä on kaupunki jatkuu, mutta... Meidän matka ei jatku. Menee vähän kantin päälle tossa. Teollisuusalueelle. Tääkin tie päättyy tonne. Sitten pääsee, mutta teollisuusalue. Täällä on joku portti aukeaa varmaan. Onko tää portti? On se joku kukollinen portti. Pallonkaarti. Just tämmösen rekka tuolla näkyy olevan. Oikeassa paikassa ollaan. Ei oteta niin vaikea pysäköintiä tänään. Otetaan tuosta oletetaan varman päälle. Oho, noin helppo. Saa 40 pojoa tuossa kun ajaa tohon vaan. Onkohan tuossa jotain
Joku siinä täytyy olla vaikeutta antamassa. Ei, siinä on tää rakennus, kattokaa, se ei olekaan varmaan. Taas meni vaikeeksi tää homma. Se ei varmaan ole niin helppo kuin mä luulin. Tuolla ei toi mikään vaikee. 40 pistettä tosta paikasta. Ei ollut vaikee. Yllättävän helpos paikas on. On kyllä yllättävän helppo paikka. Vähän aikaa, kun pitää hiljaa ajaa eteen. Noin, siinähän se on sitten. Homma hoidettu perille. Massikka, 6-1 massikka. Myöhässä, mitä sain sakkoa? 4600 antoi sakkoa. Puolet rahoista vein, kun olen 6 tuntia myöhässä. Ja pisteistä, mutta ei se mitään. Rahaa on vähän kismittää, kun noin paljon menetin. Myöhässä nukuin 2 kertaa. Pommiin nukuin, mutta pisteitä sain aika hyvin kuitenkin suhteessa. No, ei voi mitään. Myöhässä ollaan, mutta tulihan siitä saldo 900. Sain plussalle talouteni. Paljon meillä on muuten pankilla mahdollisuus ottaa. 100 tonnia olisi nyt rahaa pankkiin. 100 097 95 saisi joku. No en tiedä. Ehkä mä haluaisin vähän paremman auton ostaa sitten. Vielä kun jatketaan vähän aikaa. Saitaan seuraava työmatka. Katsotaan tästä, onko täällä missään lähistöä mitään. Matta Tarkun mukaan, siis mitäs täällä olis? Me haluaisittais mennä, mennäänkö tonne Pernik, Bulgaria, Edirne, Romania. Toi lähtee tonne suuntaan Romania, sen tiedä oikein. Toi menee ihan ihme paikkaa. Bukaresti olisi etelässä. Toi menee tonnoseen suuntaan. Tossa ei olisi pitkä matka. Eiskähän tommosen lyhyt kuljetus, tommosen Hunedoaran. Otetaan tämmönen. Hunedoara ei ole pitkä kuljetus. Tää ei jossain ihan muualla tää ilmeisesti tää ajoneuvo. Ajaa tuot ympäri koko lenkkiä. Lähdetään hakemaan kuljetus jostain. Ensiks me haetaan joku kuljetus, en tiedä missä se on, mutta päästään tää tallo edes pois ja lähdetään hakemaan se ajoneuvo, mikä kuljetetaan, ja siis ei ole mikään pitkä kuljetus. Joo, lähdetään sinne, tehdään tämmönen lyhyt keikka nyt tässä, niin saadaan vähän useampia keikkoja tähän matkaan. Voi jumalauta, tuli auto sieltä, en edes huomannut. No, siitä on paha vaurio tullut meille. Kyllä se löytää paikallinen, että on korjaava minkö sinne. Poliisiauto. Oi oi, mikäs poliisille tuli. Ei se päässytkään siitä vielä. Joo, toi on väärä tie. Poliisi saa mennä korjaamoon. Paikallinen poliisi siellä. Mitä verkkoja hullu tuli päälle. Auto hajosi, en pääse nyt. Meni rikki toi puhelin kiilosta. Juna menee. Juna menee. No niin, täytyyhän se poliisiauto sieltä muusiksi ajaa ihan huvikseen.
Ai niin, mulla olisi pitänyt korjata autoa, laittaa se Suomi jutut tähän, mutta me ollaan taas maailmalle menossa hakee se lasti, niin että voidaan nyt tässä tehdä sen. Ja tässä osassa saada Suomi auto tästä. Kaikki näkis, että ollaan Suomesta. Nyt hän ei tiedä, mistä me ollaan. Mistä se törttöilijä tulee? Poliisikkaan tiedä. Joo. Ei jouda tässä. Ei oo nyt aikaa pitää mennä. Kiiritään kiinni, niin kolareet menee taikaa tässä. No jyrkkä kurvi taas kohta. Panttauksen yli vaan. Mutkat suoraksi, niin se pitää ajaa. Mistäs tässä pääsee hyvin mennä tosta kohdin? Sehän kääntyy sopivasti. Oi oi! Parempi mennä. Tää ei hullua. Ihan hullua. Toi. Ihan hullua hommaa. Sano minä. Toi. Ihmettä ei tullut kolaria. Kyllä täytyy olla tosi on. Ehkä tästä äppäämistä oppinut käyttää jotenkin. Tää oli ihme juttu. Katsotaan tästä se tuote, minkä minun pitää viedä. Hoida kuljetus. Tämmönen kuljetus täällä jossain. Missä se on täällä? Oho, mikäs paikka tää on? Missä se on semmonen kuljetus? Näkyykö siitä tuolla? Ai tuossahan se onkin. Joku tämmönen. Ei enää jaksa vetää nyt. Tää sutimaa tää rengas. Noin. Siitä sitten pakottaa se. Kaivin kone vierää. Se ei kauhaa. Onks siinä kauha mukana? Se ei kauhaa mukana ollenkaan. Ei se varmaan tule eri lähetyksessä. Kauha. Kauha on eri. Ei täällä ole kauhaa. Siinä on vaan pelkkä toi. On siellä kauha tuo päällä. Se on tuo taitoksissa tuolla tilojen välissä. Jänne paikka. No niin, lähdetään viemään tätä. Oli siinä kauhakin mukana. Aika vahva auto, kun jaksaa vetää, et käskenneet, että pitää vahvempi auto olla. Noin. Tästä saadaan. Tää nyt kauhean arvokas lasti ole, mutta on tämmösiä arvolasteja, tai arvokas lasti on, mutta että niin paljon mulle rahaa anna. Nyt ei varmaan voi paljon hurjastella, kun on tämmönen. Ei pysty tekemään niin taittua käännöksiä. Aika hienoja nää kuljetukset on. Tykkään tämmöisistä arvokkaammista kuljetuksista, siis että ne on näyttävämpiä. Ne on mukavia tässä videolla tämmöisiä kunnon pempaimia kuljetella. Saa vielä saa tämän kaivurin kiveä tähän videolle. Onko tehty tämmönen oikein telakaivuri? Niin tämä kohta vielä. Kattoo vähän tosta. Tässä seuraavasta käänteestä jatketaan tästä. Aika keskellä, vähän keskitiellä käydään, että saadaan tuo
vähän huoltoaseman pihaa käytetään hyväksi tässä käännöksessämme. Mä nyt ei Romaniassa näitä kuljetuksia tehdään nyt täällä. Romaniassa. Ja tavoitteena on saada rahaa kokoon. Tässä on ensin Suomi-merkit tähän autoon. Ja toinen tavoite on sitten saada tästä kun pitää mennä. Ei oo tämä käänne kyllä vielä. Saa tuolempana on. Mikäs siellä jokivirtaa? Siellähän tommonen joki menee. Tosta sillan ylikö pitää mennä. Tosi kiva silta. Siitä pitäis mennä ilmeisesti sillan yli. No niin, eiköhän tämä mene tästä aika hyvin hätää käänty. No niin, tämmöstä tämä on. Ja tätäkään peliä en olisi alkanut ilman pelaajan, ilman tilaajan toivomusta. Tilaajan toivomuksen takia aloin pelaamaan tätä peliä. Ihan kiva pelihän tänne, en ole varmaan itse alkanut heti ainakaan pelaamaan ihan tosta vaan. Mutta sanoo, että haluaa katsella näitä videoita ja toivottavasti on viihtynyt videoiden seurassa nämä vuodet. Niin, olen tässä kyllä kehittynyt tässä pelissä. Vaikka niitten niinku kuorma-autoista, mitä itse niinku ymmärräkään oikeassa elämässä, en ehkä koskaan kuorma-autossa edes ollut, mutta sitä ei hytissäkään vielä, niin jos semmoista mahdollista pitäisi mennä joku kuorma-auto messuille, niin sitten pääsisi olemaan siellä hytissä katsomassa, että tämmöinenkin se hytti. Mutta saahan tässä ehkä pelissä tuntumaan, että saahan tässä pelissä menisin. Tässä pelissä ajella hytistäkin käsin, monia jos haluaa, mutta on niin vaikee, että on hyttiä jo. Ainakaan tämmöistä kuljetusviitteä nyt hytistä alkaa ajaa, kun tästä täytyy ennakoida näitä tilanteita. Sitten kun on nupin kanssa ajaa, nyt tulee juna. Juna tulossa, nyt vähän lähemmäksi ajaa, katsotaan, jyi jyi, sieltä tulee juna, oi. Nyt tulee pitkä matkustajuna, mihin se menee, ei näy paljon mitään, ei siinäkö se päättyy. Oi, sinne se meni, nytkö se kääntyy. Sieltä aika nopeasti nousee noi. Olis korjaamo. Pitäisikö mä joutuisin velaks ostamaan nyt, jos mä menisin korjaamolla. Jos tätä autoa kivusti korjata. Tästähän keskelle vaan kaistaa tän kuljetuksen. Tähän vaan keskelle, että se kaistaa. Saa väistäkää, sit ei oo mun ongelma. Tässä on hyvä paikka. Tähän jätetään tää auto. Siihen jätän auton. Se ei oo minun ongelma, jos teillä on ongelmia. Ei oo mun ongelma. Mennään tänne. Korjataan auto ensinnäkin. Sitten laitetaan tähän Suomi. Vaihdetaan kuasia vähän. Mulla on puhetta aina ollut, että se vaihdetaan. Noi. Enter. Nyt asennetaan ennen kuin peli loppuu. Niin ensin tehdään tää rekkahuolto ennen kuin meillä ei ole rahaa. Tuon verran rahaa. Joudutaan ottaa tuo pois. No korjataan tuon verran. Moottori korjataan, kun ei rahat riitä muuhun. Niin. Tai belaks, niin tietysti saa. Niin, katsotaan sitä noin. Niin. Käydään tuolla pankissa seuraavaksi ottamassa vähän velkaa. Tässä tehdään vähän... Riittäisiköhän 10 000? Kyllä se varmaan riittää. Meillä 10 000 velka. Nyt meillä on 90 000. Me ei saada uutta autoa täällä menolla. Joo. Mennään sinne ajakohtaan. Seuraavaksi saadaan tehtyä noin. Nyt voidaan korjaa tää autoimista kokonaan. Oi, kun maksaa paljon. Täällä takkaa autoa ensimmäisenä korjaa. Voidaan tuunata autoa. Pannaan sehän tässä... Maalaustöihin nyt auto täältä. Maalaillaan tänne autoon tämmönen... Suomi olisi tommonen Suomi. Mitä muita Suomi-aiheisia täällä on? Mitä muuta Suomi? Mitäs tommonen? Maksaa liikaa. Tommonen. Jääkarhu, susi-merkki. Aika kovan näköinen. Maksaa ihan... Tää mitä muita Suomia täällä on? Tuolla on kans joku suomiaiheinen, tommonen on suomiaiheinen, revontulija.
Tuommoinen Suomi-aihe. Joo, tekee lisää velkaa, että mä saan näitä tehtyä. No en tiedä tosta oikein. Noin, alkoi vasta tuolla. Tää olisi kyllä ihan siisti. 20 tonnia pitäisi olla. Ei oo rahaa. Mikähän muuta? Tuossa on tietysti laittaa joku tommonen jääkarhu toho. Tää on ihan kylmät väreet tosta jääkarhusta. Lumiaihda. Mikäs tää on? Tässä on joku tommonen... Näyttää ihan Ruotsin autolta. Mikäs toi olisi? Tässä olisi tommonen, toi oli se lippujuttu. Toi vähän tyhmän näköinen toi. Mitähän nää? Joku. Viiskyt tonnia maksaa ton päivitys. Kaikenlaisia nyt on. Ehkä toi olis tommonen Suomen lippu tos. Vaan vihreä, ei oo vihreä auto enää sen jälkeen. Tääkin on aika... Tässä on tää Rebon tuli ja siinä on Rebon tuli. Tää on aika pohjoisen aiheinen. Tai sit olis... Hyvä kuin aalto. Mikin jääkarhu olis kyllä ihan siisti. Lumiukko. Lumiukko olis... Lumiukko aiheinen. Tai tää halpa Suomen lippu autossa vaan. Saaks tähän tän värin katos vaihtaa ton, mikäs tää on? Aa, tästä sais muuten... Saa vihreän auton halvaa. Tommonen mintun värin auto. Sitten saa oranssin. Tää onkin oranssialle. Oranssiauto. Mikä ketään oranssista väristä? Oranssi on meidän tunnustan. Kanavan tunnuskin on oranssi. Helee oranssiauto. Se on siis siisti. Paljon maksaa? 10 300. Joo. Vahvistetaan semmonen, että vaihdetaan tämmösiä auto. Oranssiauto. Pekka huoltoa, paljonko meillä on rahaa vielä. No. Korjataan tää auto siitä huolimatta. Tappio tuli vähän jäätiin miinukselta, mutta... Nyt meillä on uuden välit. Suomen lippu on autossa, mutta ei nyt ihan tiedä, että onhan siinä. Miksi toi väärinpäin toi Suomen lippu? Täällä on oikeinpäin, tuolla on toisinpäin. Jännä, kun se menee väärinpäin oleva Suomen lippu siihen. No, oli miten olimme. Ajellaan nyt oranssilla autolla tästä, tiedät. Ainakin siihen asti, kun meillä on enemmän rahaa. Ei oo varaa kyllä. Vähän erinäköinen Suomen lippu. Siinä olisin kyllä halunnut toisenlaisen ehkä. Mitä nyt oikein on näyttävä? Pitääkö tehdä velkaa enempi? Tästä tulee kallis, en mä sitten pysty varmaan ostamaan näitä autoa. Tää on 50 tonnia laina. Täytyy ajaa tohon paikkaan. Sitten otetaan tähän joku muu aihe. Pannaan vaikka ne... Oho, tehdään sitten toisenlainen. Väritetään taas. Oikein tää Suomen lippu on ollut kyllä. Oikein kauhean näyttävä ollut. Mäkin, tää on hienompi tämmönen.
vahvistetaan semmoinen. Mitä se näyttää? Tässä on vaaku, Suomen vaakunakin tuolla näkyy leijona. Tää on kyllä nyt, on tää nyt hieno. Tää on tämmönen hopeen värinen, niin tää on ihan hyvä. Se on vähän jotenkin semmonen. Tää nyt on tämmönen, tämmösellä ajolla on. Missäs meidän auto pöytä tuolla? Katsotaanpas tämmösellä autoa sitten. Ja parempi on kuin se Suomen lippu. Pelkkä halpa 6 000 Suomen. Tää kallishan tän tuli ja kallis tuli tästä autonkorien vaihtamisesta. Vuosi vaihtu. Ei ole ainakaan muilla täällä olevilla autoilijoilla samanlaista. Täytyisi vaihtaa siihen. Niihinkin täytyisi vaihtaa tämmöset. Koko kaikki yhtiön autoihin täytyisi laittaa tämmöset samanlaiset merkinnät tehdä sua. Tai sitten jotain ostaisi vaikka niin, että sille naiselle vaikka jonkun jääkarhuauton. Jääkarhuauto on siisti. Susiauto olisi yhdellä. Sellaista olisi ihan huikseen tehdä läpäällä. Lumiukkoauto. No joo, nyt meillä on tämmönen vuosi vähän vaihdettu. Ei ole vihreä enää auto, vaan Suomen tämä johtajan auto täytyy olla tämmönen. Sitten muilla erilaiset autot. Me voitaisiin jääkarhuauto ostaa, mutta nyt ei ole varaa ostaa, kun pitää saada yksi auto lisää. Ja sekin on taas astetta kauempana se auton osto. Tullaan tähän rahaa aika paljon, meni 20 000 yli meni tässä hommassa. Niin, sitähän ei taas tiedä sitten, että jos vaikka vielä kuvaisi. 4 videohan tässä kuussa tuolle, niin vielä kun jaksaisi pelaa tätä peliä tänään yönä lisää. Tästä, niin tää menisi niinku samalla sitten, että jos joutuu sinne Müncheniin takaisin, niin sit kun tulee päivitys, ja tässä olen tän julkaisen siis 11. päivä tammikuuta, seuraava tulee joskus, oliko se 21. päivä, niin jos tein videon valmiiksi, niin nämä videot jo, tammikuun videot, niin silloin ne ei ole väliä, vaikka päivitys tulisi, ja tulisi Müncheniin sitten, niin helmikuussa sitten, että seuraavissa videossa lähtee sitten vaikka Italian suuntaan sieltä sitten. Nyt ajelisi sitten, että nyt tässä osissa. Tuollaan tämä tästä ohi, kun juuri sieltä tulee auto. Nyt on autokin vähän niinku tyylikkäämmän näköinen. Tää on paljon parempi, tää Suomen lippu. Kyllä. Nyt ei ainakaan kahta samanlaista autoa tuu vastaan. Alko ärsyttää, kun vihreät autot on 5 jo samassa kuvassa. Näitä ainakaan toista. Näillä muilla ei ole tämmöstä autoa. Kellään mulla. Poteille ei ole Suomen autoja. Poteille ei tämmösiä autoja. Ne ei ole vaan yksivärisillä autoja, potit. Tää tulee mutkakin, tommonen silmukka tulee tuolla. Ei tarvitse päästä tästä autosta tosta ohi. Joudunko vetää tässä perässä tämän silmukan. Antaa sen mennä. Jos se menisi suoraan, niin ettei näe enää. Lähteekö toi, meneekö toi suoraan vaadussa, että ei se lähde tuonne kääntymään. Ei lähtenyt, hyvä homma. Se menee sieltä. Tässä ei yhtään näytä, että siinä on semmoset viistot. Ei siinä olekaan semmosia. Ei se tie jatkuu vielä tonne. Kummallista. Mä luulen, että se päättyy siihen. Sitten päättynytkään. No, ei päättynyt sitten. Se vaan oli joku tuossa mappa näytti semmoset vaat. Maisema ei ehdi paljon kattelemaan. 1.24 ja 1.42 on toi. Ja tässä on vielä 18 minuuttia aikaa. Voi olla, että ajat pidän pienen jalottelutauon taas. Ja ajaisin seuraavan videon, mutta se tässä piti tänään kuvaa se rikan tilan varmistus 15 koodi, joka siis sitten kun tehty näette tämän videon, niin sehän on julkaistu se rikan tila silloin, mutta se nyt jää sitten myöhempään, niin tänään ainakaan tässä kuvaa nyt sitä, vaan olen tästä kuvaa tätä kakkososaa. Tässä olisi tietysti kun näitä kuvaisi, tekisi valmiiksi nämä kaikki Euroruck-simulaattorit, niin
menisi vähän samaa aihe rutiini, ja jos tulee päivitys, niin tarvitsisi siis heti sitä päivittää sitä peliä sitten aina. Se on vähän semmoista sitten. Voi olla, että helmikuussa on tullut Espanja mukaan. Mahdollisesti. Pelien mukaan aika näyttää. Onko tullut? Auto näyttää nyt paljon paremmalta tässä. Jo paljon on puhetta ollut, että autoon tulee uusi suomiaiheinen kuasi tuohon päälle. Ja nyt se sitten on totta. Kyllä. Nythän se alkaa tukko. 75 kilsaa, no ei ole pitkä matka sitten. Se olisi hyvä tässä nyt olla valmis. Menee vähän rutiiniin vielä tässä, kello on 26. Mä tässä nukuin 4 tuntia just. Se ei mua niinku nukuta silleen. Silleen tässä ainakaan monia tuntia. Pystyn tässä keskittyä tähän ajamiseen nyt paremmin sen takia. Ja eihän julkaista videot tuossa 3 aikaa vielä tai 4 aikaa vielä just tämän. Sen ensimmäisen videon Euroopista, niin sitten keskittyä taas muihin peleihin tässä sen jälkeen. Jälkeen pelivideoiden tekemiseen sitten taas seuraavana päivinä. Saman peliaiheen tekee niitä, että niitä päivityksiä tehdä sitten. Mullahan on kaikenlaisia päivityksiä. Päivityksiä tänäänkin ja 2 peliä semmos, mitä on tulossa tässä kuussa, nyt ei päivittämättä. Tämä oli niin iso päivitykset, että ei paljon aikaa, monta tuntia, niin lataan nyt tekemään, nyt ei ole sitä. Niin, antennia kannassa on. Tämä on se hyvä saara, jos saisi ulkoilta, voi saada jopa nopeuden nostettua paljon. Ainakin 3 kertaa nopeamman yhteyden saisi sitten uudella antennia. Nettiyhteyden, niin se on aika iso merkitys jotenkin lataamisajoissa. Jos saa latauksia nopeutettua vaikka 3-kertaiseksi, niin nyt menee vaikka 6 tuntia lataa jo video, niin sitten saisi 2 tunnissa sen saman ladattua. Se on se iso. Ei. Saatana. Voi helvetti. Siinä se unohtaa, että pitäisi ajaa hitaammin, ei kaatunut ihan sentään. Ehkä tää olisi kaatunut tää rekka, mutta tää kaivuri on niin iso, että kaivuri mahtuu kaatumaan. Kaivuri ei kaatunut. 12% vaurio tuli tosta hyvästä. Nukuttamaan pelkaa. Niin kyllä me nukkuu 27 kilsaa matkaan. Mikä. Täytyy sitten yksi vaikea tilanne tulla. Herpaantuu vähän toi kaareajo, täytyy ajaa hitaammin nää liikenneympärät. Tää on niin painava tää auto, että mä saan pysäytettyä tätä autoa se vielä. Siinä on niin paljon Nyt se pysähtyy ihan liiankin helposti jo. Se lähtee menemään, siinä on niin paljon painoa tässä tässä kaivurissa. Mihinkähän me viedään tää? No ne junat. Niin, täällä on jyrkkä kurvi tuolla. Jossain päässä tuolla kaukana, missä täällä on. Niin se on varmaan... Onko se tässä vai? Tässähän se näyttää olevan, kun siellä on 3 tommoista astia. Ai se onkin määränpää. Täällä on iso tehdas, mikä tää viedään teollisuusalue. Tänne viedään. Vihdoin päästään tänne jo.
tästä vie johonkin muuallekin. Tässä voi olla, että kuvaankin näitä kaikki neljä osaa tässä putkeeni. Niin sit pystyn keskittyy taas muihin peleihin ja videoihin sitten seuraavassa kerran kun kuvaan tulevaisuudessa pelivideoita. Tää on vähän semmoista asiaa, kun keskittyy aina yhteen peliin kerran, niin sitten tästä vähän saa tuntumaan tästä. No niin, mennään tänne. Otetaan puita. Puitta nostaa, vetää kaivuria täällä joku. Joku tarvii nyt kaivuria tänne. On aika teollisuusalue tässä, iso tehdas tää Romanias. Paljon puuta. Romanaiskin noin paljon puuta. Ja siinä se kohde on. No niin, vähän vauriota auto taas. Just sain korjattua taas vauriota. Oi joo, mistä mä... Ai niin, kun mä painasin rahaa. Mitkä otetaan varmaan päälle, me jaksetaan nyt. Ei jaksa nyt alkaa. Tätä ainakaan jaksa alkaa. Tää on niin vaikee. Hyvää työtä. Oho, vaurion rangaistus tuli. No kuitenkin 5 000 saatiin. Jaha. Saavutus saatiin palkan expert. Joku expoleri. Jaha. Mitäs nämä ovat? Nämä, nuo. Täällähän voi ajella tälleen näistä teollisuusalueista, jos haluaa. Täälläkin voi käydä ajelemassa pelkään nupin täällä. Mitäs täällä on tämmössä puita? Puita menee tommosiin. Laitetaanko noi puut tohon sitten ollaan? Tai sieltä tulee tuossa. Katsokaa, sieltä tulee pölkky tuolta ja... Toi menee. Toi meni tohon. Tai joku lajittelija. Tää tulee pölkky nyt tolleen. Jiiu, tonne. Mihin se menee? Toi pölkky vierestä. Toi meni tohon. Toi meni tolle. Toi meni tolle. Toi menee yli. Eikä toi meni tohon. Ai jännä, toi joku lajittelija. Mikäs tää on sitten? Tää vei. Se ottaa pölkkyjä tosta. Täällä on jotain raktoreita. Papetilla. Oi oi, onks tää joku kuljetus? Mä saan varmaan tuossa. Kohta mä tulen takaisin tuolta, kun ollaan saatu vielä puukaaria ja raktorilavetti. Täällä ei nukkumapaikkaa ole. Niin. Otetaan täältä joku kuljetus johonkin, jos me saadaan syvä suunta täältä kuljetuksesta. No niin, otetaan uusi kuljetus meille. Onko tää mitä täällä on? Täällä on se raktori, katsokaa, siinä on raktori Unkariin. Ei mennä Unkariin. Tuommoinen Romania tonne. Tonne Romania. Mutta me tietysti täältäkin mennä. Jos mä ajan näitä osia enemmän. Toi just tommonen ajoneuvo. No en tiedä. Onks täällä missään lähistöllä? Täällä lähtee kattelee muualta. Toista paikkaa. Mun täytyy mennä nukkumaan varmaan tää ukko. Ajaa tonne nukkumapaikalle täällä. Mä joudun kuitenkin ajaa sen. Helpompi ajaa tälleen. Alkaa sitä raktorin kuljetuksia. Menen nukkumaan tonne. Katsotaan jostain muualta lähetys. Täältä katsotaan teollisuusalue, kun en mä nyt oikein halua tonne ajaa tonne Romanian suuntaan. Tuolta mennään nukkumaan tuolla ja huoltoaseman pihassa. Ja tuolta polttoainekin on loppumassa taas mistä syystä. Ja mennään sinne ja täältä on muutenkin tää kaikki sama lenkki voi tuossa ajamaan. Sitten täältä ei muuta kautta pääse pois. Haukutteleehan se. Haetaan nukkumapaikka joku toinen firma ja
taas sitten lähetys vasta sieltä. Paljon järkeä, että on niin pitkä mutkia takana, että sitä aletaan tänne ottamaan. En mä oikein halunnut semmoista peräkäyttä, semmoista laatikkoa tähän mukaan, niin vaan jotain muuta löydetään. Tällä pääsee helpommin tällä Suomi-rekalla nyt. Se voi maksaa noin 33 tonnin velat vähän pienemmistä tosta. Jos alkaa mä saan nukuttua, niin sitten. No ihan tuonne mennä. Pikkuhin mentiin ohi mutkia matkassa. Tänne päin maksaa tota velkaa vähän pois tosta 33 000. Joo joo. Aika vapaa tässä jälemaan, että mulle mennä tonne vaan nyt. Sitten nukkumaan tonne hakee polttoainetta uutta. Ja voidaan vaikka nukkua vaikka 2 putkea, koska mullahan nyt ei ole mitään, kun ei ole mitään kuljetuksia, niin ei voi myöhästyä. Ensin mennään nukkumaan tänne nukkuma-alueelle. Tossako joku nukkuma-alue? Tää on siitä. Tästä näin. Näin nukutaan tästä, saadaan toi punainen tuolta pois ja noin, katsotaan onko se yöni. Joo, tässä on 3:53 aamulla. Oi oi, Romana, 8,5 tonnia sai Romana. Oi oi, Romana, sää kova muija. 8,5 tonnia. Saaks tästä muuten kuljettajan hallinta, onko se Romanen koulutus? Oi oi, se on vaan 2,5 luvakitus. Ei se ole vieläkään saanut sitä juuri ajoissa koulutusta valmiiksi. Pannaan sulle joku muu. Vaikka helposti särkyvä lasti. Sä saat uuden koulutusjutun. Sit pannaan. Oi joo, sä oot taas siellä Mälmössä. Nyt sä oot Mälmöön mennyt. Se on arvokkaita lasteja. No, ne on arvokkaita lasteja. Oikeastaan voisin Romanalle kuorma-auton hallinta, mennään tänne. Se Romanen auto on toi, kun se oli. Mitähän tässä voitais vähän parantaa Romanan autoa, olisikohan siinä mahdollisuus. Oi joi, se on tommonen moottori ja vähän isompi moottori siihen. Pannaanko vähän tehoa lisää, niin pääset ylämäet paremmin. Vaikka tossa tommonen 8 teppaa moottori lisää tehoa, pannaas tommonen, tää paljon maksaa. 8 tonnia. Oi joi, tuli raskaan kuormaakin parani sulla. No niin, nyt sulla on yhtä hyvä auto kuin meikä pojalla. Noi kuljetuksetkin paranee sun siellä auton. Noin, pystyt ajelemaan parempi auto sulle. No niin, nyt on naisella siellä parempi auto alla. Nyt mä voisin vaikka pankissa maksaa vähän näitä velkoja lyhentää täältä. Että mulla on 12 400 toi summa. Ja joo, mä voin takaisin maksu, vaikka yleensä tykkään maksaa näistä, niin pannaas tuosta. Nyt enempää ei saada, 60 tonnia nyt siellä summa. Joo. No niin, jatketaan matkaa ajamista. Niin, me ei ole korjattu autoa vieläkään. No, ei tässä nyt voi mitään. Mä hakee sit polttoainetta. Polttoainetta sitten Auto on vielä yhtä rikki, mutta otetaan polttoainetta yhteen, että löytää itsellemme täältä jostakin uusi työpeikka. Ne olisivat nyt niin, että nukkua toisenkin kerran vielä, mutta pitäisiköhän se ottaa päivä, kun ei tarvitse mikään lähteä tässä periaatteessa, niin mennään takaisin nukkumaan. Tässä otetaan polttoainetta täyteen ja
Noi, mä menen takaisin sinne nukkumaan sinne parkkialueelle. No niin, siellä meni joku henkilöauto kiinni. Mennään uudelleen nukkumaan tänne. Pitäis tässä, kun emme tarvitse ottaa mitään töitä, niin ei tässä keneltäkään pois. Noin, pannaan siitä. Nukutaan toinen kerta vielä, niin saadaan päivä tänne. Ja taas lainaeriä maksettu 9800. No niin. Se romanekin tienasi väliä siitä, koska meillä on 10 000 rahaa. No niin, paljon meillä on muuten sitten tuossa pankissa tää hikeä rahaa, koska meillä on tota... Sitten nyt meillä on 70 000. Okei, jos se nainen jotain tienasi tuossa väliä. Se voi olla. Mennään settimään työpaikkaa jostain. Missähän tästä pääsis? Katsotaas vähän tota karttaa. Täytyy... No. Täytyis mun kattoo tosta tuolta kartasta tota, että mistä, mitä täällä on täällä. Tuolla olis toi Timber Tutte, mehän tultiin sieltä päin. Voitais jatkaa unelma. Tonne on ihan hiton pitkä matka. Tuolla ei mitään bisneksiä. Täytyisikö mennä tuonne Hunedoaraan? Meillä on Hunedoaraa löydetty, mä pystyn ottaa sit suoraan, mun pitäis mennä sinne Hunedoaraan. Täällä kun toi Timber Hunedoara. Ei tässä varmaan töitä, jos mä otan töitä tästä otetaan täältä, niin se varmaan tarjoaa sit ainoa paikkaa täällä. Siinä on tossa Hunedoara, saamme sen Hunedoaraa suoraan. Mitäs täällä sitten olisi Hunedoarasta? Turkki Istanbuli. Menee sieltä hakemaan sitten Romania. Ei täällä ole Bulgaria suuntaan. Kaikki on Romaniaa. Mikäs paikka tossa olisi? Pitesti. Onko tässä Pitestiä mitään? On tuo Pitesti olisi tommosia. Jos me viedään tommosia Pitestiä. Toi oli helppo toi kivituhka. Kauhea lenkki. Mikä toi Krajovaa? Voi joo, siinä on junan teli. Se olisi, mitä kannattaa Pitesti mennä, kun Krajova pääsee suoraan. Siitä pääsee ehkä Bulgaaria sitten. Otetaan tuo. Herää junan teli. Lähdetään tää junan teliä viemään. Me on 1.43. Oi oi. Mites tämä näyttää? Meillä on aika loppunut tästä. Tässä meidän matka sitten menikin tää aika ja me laitetaan tästä poikki ja tehdään seuraavassa osassa junanteli sitten. Tässä kuussa julkaisen, laitamme tästä videon poikki, koska aika on loppunut. Niin, siinä on vaan taas kävyn, että aika on mennyt niin paljon, että ladataan tämä tänne. Tämä video sitten tänne. Kyllä se aika kuluu nopeasti tässä. Oho. No niin, kaikessa muussa. No niin, pannaan se sinne. Näin siinä vaan kävi, että kello näyttää 1.44 ja aika loppuu 1.44. Niin ei voi mitään. Mitäs meidän, katsotaan sen verran, taitokehitys on tapahtunut. Nehän taidot oli tässä. Tota urakehitys, pitää tuota urakehitys katsoa, missäs me ollaan. Ai ai, taitava työntekijä, mikähän seuraava taso olisi. No niin, ei ole ammattia, koska perävaunun ei meillä ole tuo. Olisin tämän auto halunnut, mutta ei tässä nyt saanut sitä autoa sitten. 70 000. Ai jaa, onko toi paha, jos tili on tyhjä miinuksia? No, otetaan se 10 000 velka sieltä, niin ei olla miinuksia sitten tässä. Ei olla sitten miinuksella talous. 867, niin tässä pankissa on niin mahdollisuutta maksaa mitään. Ei ihan riitä noihin summiin. 60 000. Oho. No joo, mä otan taas tuota uutta lainaa. 1 000 nimi.
2, 3, 4, 5, sitten maksetaan toi 50 tonnin velka pois tosta. Näin. Saadaan se pois siitä. Näin meni aika hyvin. Saadaan sitten noin 10 tonnin velkoja tonne. Se on helpompi maksaa sitten lisä pois. Mutta joo, tää oli nyt tässä ja jatketaan seuraavassa videossa. Eli kohta kuvaan varmaan sen, mutta tunti 15 kyllä. Massikka 61 kiittää seurasta nyt ja näkemiin.